Koomikkona tulee monesti vitsailtua paikoissa, missä ei pitäisi. Mie kävin vähän aikaa sitten pankissa avaamassa tiliä ja pankkitäti kysyi minulta, että onko sulla sijoituksia? Niin vastasi, että no kerran hippokisoissa hihdi hopeeta. Sitten se oli silleen, että vitsailet se. Että totta kai minä vitsailet, minä olen koomikko, että oikeasti tuli vitoseksi. Ja se hermostui ja oli silleen, että uskomatonta. Ja minä olin, että niinpä. Minä olin aika hyvässä kunnossa viime talvena. Että...